Ne menee ne samat junat lenee sieltä. Jees, huomenta ja tervetuloa Varsovaan ja tervetuloa katsomaan meidän aftermovie matkasta kohti Itävaltoja ja Wörtherseen tapahtumaa. Tosiaan eilen painettiin Turusta Varsovaan 14 tuntia laivamatkoineen päivineen ja tänään olisi ajatus painaa tonne Viiniin. Ja sitten huomenna vihdoin päästään itse järvelle. Seuraavaksi käydään vähän aamupalalla ja sitten me matkataan kohti ADPL:n tiluksia ja täydennetään vähän saippua, varasta ja tarvikkeita, jotta me saadaan pidettyä meidän kiesi mahdollisimman puhtaana koko reissua. Jees, me tähän pikku välipesut. Päästiin vähän parempiin pesupaikkoihin kuin mitä tuolla kohdemaassa tulee olemaan, mutta pistetään auto minttiin, poistetaan tökät sieltä ja napattiin Stamin kanssa vähän merchia mukaan. Nyt tulee tämmönen erittäin sinemaattinen washing montage, Stami pesee mun auto. Joo, hyvä. Eli päivä 3 on käynnissä ja me ollaan just ajamassa Vienistä kohti Veldeniä ja me stopataan tuossa jossain paikallisen huoltoasemalla ja treffataan muutama paikallisen autoharrastajan kanssa ja jatketaan niiden kanssa sitten letkassa eteenpäin. Ja eilen oli tosiaan tommonen reissupäivä kanssa, ei hirveästi tullut mitään muuta kuvattua kuin se ADPL-reissu, mikä oli ihan törkeän siisti ja paljon kiitoksia ADPL Poppolle siitä ja saatiin pienet esittelyt ja pestää autokin ja niin edespäin pois. Onks Stamilla jotain lisättävää? Ei. Hirveä määrä mertsiä saatiin ADP:llä. On. Sitä sä et mainit. Jumalauta, täytyy mainita Mercedes sit ehdottomasti. Joo. Saatiin paljon paituleja ja huppareja ja oli tupakan sytyttimeen laitettavaa tämmöstä autolaturia ja mukia ja on kuule hemmoteltu kovasti. Eli nyt me ollaan saavuttu itse menomestaan ja kuten edessä olevista autoista huomataan, niin on taas todella siistiä kalustoa ja suomalaisiakin vielä, hei. Dukeworks on täällä.
Päivä 4 käynnistys just ja me saavuttiin tähän Klagenfurtin messuaukiolle, missä on XS:n toinen tapahtumista. Eilen oli avajaistapahtuma, mihin me ei päästy menemään, kun meillä oli muita hommia. Käytiin kuvaamassa tommonen pirun siisti Cayman. Ottelen kuvia jonnekin tänne. Ja nyt tässä on kasaamisvaihe meneillään. Katsotaan miten tätä kehkeytyy. Tunnin päästä oli vissiinkin. Joo, tunnin päästä aukeaa tapahtuma, alkaa tapahtuma. Ja kuvataan jotain pientä matskua, miltä tää näyttää ja katsotaan mitä seuraavaksi. Tervetuloa pilviseen Wörtherseen. Täällä on kaikkea muuta paitsi mustaa makkaraa, komioita autoja ja kuka nyt soittaa? So I know I can't depend, I'ma probably touch an end, but they listen. Took 2 L's for a win, probably do this shit again before I ever even tell what I'm missing. Needed for the pennies on them days it was pinching. Neck on heavy for the pain and the tension. Big red chips hit the stove with the cash back, riding on the west, thinking damn what we risking. Mama told me son. Loistava malliesimerkki siitä, mitä tarkoittaa se, että kun joku kertoo, että laita ne renkaat näin, niin ne mahtuu. What they own, gotta take what you give it. No, I need a change, but a nigga gon' manage. Dealing with some things, trying to hold no malice. Sick of being low, but some shit been due. Gotta get shit a break for it break you too. Can't play safe, I'ma take breakthrough, nigga. I ain't got a cape, so I can't save you. Out of town clutching, I ain't starting nothing. If a nigga ever try me, then his ass gon' float. Niggas fake pumping, switching over none. I'ma slide on E, know the kid gon' blow. But this shit like 5-1, 2-2-2-1. Come on, tiikeri, näytä munaa. Been through hell, but just know we blowin'. This shit like 5-1, 2-2-2-1. Niggas ain't going the way we going. Been through hell, but just know we blowin'. Yeah, niggas seen hell tryna hide shit well. Tight shit can't trip, can't change your position. Bond in the light years
forces of space unleashed to take over the bodies and souls of the people of our planet. We are controlling transmission. Me ollaan tultu tänne Access Car Nightin Classic-tapahtumaan. Niin kuin näkyy, hiukan vanhempaa kalustoa. Täälläkään ei ollut sitä Jaakon tarjoamaa mustaa makkaraa, mutta pannukakkui sais tuolta jostain. Eventtihan oli siis sold outti kelistä huolimat. Ei, nyt ei saada paljon tihuttaa hiukan, pystyy olemaan. Ei tarvi sateenvarjoa. Ainakaan suomalainen. Loput nähtävästi tarvii. Me ei ole sokerista. Ei. Toistaiseksi. A certified hood classic.
No niin, me ollaan saavuttu tänne XS Carnightin päätapahtumaan. Niin kuin näkyy, me saatiin XS Carnightin Andyltä Early Accessi, päästiin näkemään rollinit sun muut ja päästiin pyöriin tänne ennen kuin tänne tuli ihan pirusti populaa, joka nyt lisääntyy vielä tossa noin 40 minuutin päästä. Ennen sitä, Jonne voi näyttää tosta noin parhaat palat, niin mennään kiertää. Your life differently. can't have madmen out there shooting rockets all over the place. Rocket Man should have been handled a long time ago. Little Rocket Man. Wanna dance like a nigga working Elvis. Ice like Gucci nigga working
New car smell the Ferrari or cool. Just enough room to fit me in your booth. Hard to sort out all the fake from the real. Gotta look at this shit for what it is. They know I drip, I'ma come through and kill. That shit I don't splash when I spit.